Kiitos. Saako olla perunamuusia? Ei kiitos. Nami. Mitä sä siinä kyttään? Tämä viinietikka Asteri yllätys on aika hyvä. Se yllätys onkin. Yllätys. Kannattaa syödä hyvin. Puoli päivää vielä jäljellä. Jos se menee samaan tahtiin, ei voi olla vaikeeta. Siellä he ovat. Minulle tuo kiitos. Sopiihan se. Olin ensin huolissani, kun se punainen ritarityyppi oli tosi tiukka. Mutta nyt, en tiedä, tuntuu, että paikka tekee mitä haluaa. Jotenkin tykkään siitä. No, et ehkä tykkää siitä ihan koko ajan. Joo, ihmemassa asiat menee välillä vaikeiksi. No, jos menee liian vaikeaksi, niin sitten mietitään. Joka ongelmaan on ratkaisu. Sepä oli näppärästi sanottu. Sopiiko, että mä istun tähän? Kitty! Madeline! Onpa erityisen hienoa nähdä teidät kaksi taas ihmemaassa. Hei kaikki! Tässä on Courtly Chester. Hän on todellinen jokeri pakassa. Ai, kas! Siinähän on pikku Lizzie Hearts. Kuule, en edes huomannut sua siinä. Ihan vieressäni. Puhut nyt tulevalle kuningattarelle! Ai! Onkohan noin?